Viime mopovideosta tykättiin ihan hullun lailla, joten kiitos siitä teille. Tällä kertaa meinasinkin tehdä mopoilu Q&A, joten mä laitoinkin mun maistoriin, että laittakaa mulle jotain kysymyksiä. IG, tikstu official. Te ootte ihan hulluja, nimittäin mulle tuli varmaan yli 1000 kysymystä Instagramiin, mutta ennen kuin aletaan vastailemaan kysymyksiin, niin... Pari päivää sitten mun avain katkes riejun lukon sisään. Miettikää sitä, miten tää edes on mahdollista. Olin siis yksi päivä ihan chillisti lähdössä keskustaan, pisti avaimen lukkoon, väänsi ihan normaalisti. Hupsista keikkaa, mitäs kävikään, lähti kokonaan avain poikki. Ja nyt se on siis tuolla lukon pohjassa. Näkyykö täys tästä? No eipä oikeestaan. Mut joo, nyt on siis uusi lukko ja uudet avaimet tilattu. Että en tiedä keretäänkö enää tänä vuonna kaasti lähteä ajelemaan, mutta tää on oikeastaan, tää on ihan perseestä. Meikäläinen lähtee kekkimobiililla vähän kylille nyt. Joo. Pyörällä pitkästä aikaa. Joo, nyt tosiaan huomasin semmoisen, että onhan tää ihan perseestä. Molemmissa kumissa jonkunlainen reikä ja ilmahan sieltä vuotaa. Ja eihän tää jopa ole mikään kaikista parhaa etsä mitään vaihteita oo. Ja ylämäet on ihan pirun raskaita ja näin poispäin. Että jos saas nyt valita, niin kyllä mä mieluummin ajaisin mopolla. Mutta en mä muista, että ylämäkeen polkeminen on oikeesti näin raskasta. Ihan oikeesti. Mutta joo, tosiaan. Mopo Q&A. Ajetaan pyörällä. Nyt ei ehkä ihan vastaa odotuksia, mutta eihän siinä. Aletaan katselemaan minkälaisia kysymyksiä tältä löytyy. Ensimmäinen kysymys. Miksi ostit mopon, mutta et heti tehnyt siitä videota? Kyselin ihan muuten vain. No siis, mulla oli aluksi vähän epävarmuutta, että kuinka hyvä mä oon ajamaan. Ja kyllä te tiedätte, kun te laittaa ajaa mopolla ja sitten tiedätkö, kun se menee välivapaalle ja tällä ja sitten kun ei liikennesääntöjä tiedä kauhean hyvin ja näin, niin onhan se vähän noloa. Ja sitten se, että pitäisi kuvaa videolle se, niin mä en oikein viittynyt. Kyllä mä olisin voinut, jos nyt niin kuin jälkeenpäin aletaan miettimään, niin olisi varmaan pitänytkin. Ai vitsi, hengästyttää. Mutta joo, eiköhän mennä seuraavan kysymyksen pariin. Saako riejulla naisia? Ei perustu omiin kokemuksiin, mutta mitä on vierestä nähnyt, niin saa ja aika hyvin, joten suosittelen hommaamaan riejun. Eipä sillä loppujen lopuksi mitään väliä, että vaikka se olisi joku mankikin, niin on hänenkin aika upeita, että ei sillä loppujen lopuksi mitään väliä, mutta jos rieju hommaat, niin se prosentti chanssi saada naisia kasvaa isommaksi. Monta kertaa poliisit on pysäyttänyt? No tää on aika helppo vastaus. Sanotaanko, että ei kertaakaan. Eipä mun mopossa niin erikoisesti sitä viriäkään ole, että joutuis poliisit pysäyttelemään. Ja en oo kauheasti törppöillyt liikenteessä. Ainakaan silleen, että poliisit huomaa. Aiotko ottaa tyttöjä kyytiin? No jos siis tytöt haluaa tulla kyytiin, niin mikä ettei, ei mua ainakaan haittaa. Ja siis meikäläisen riejussahan siis on ihan hyvät iskarit, että vaikka tommosesta isosta töystöstä mennäänkin, niin ei satu yhtään takapenkillä olevaa perseeseen. Joten tulkaa ihmeessä, jos haluutte. Nythän mut siis on nimitetty viralliseksi pyörätubettajaksi, niin pitäähän mun vähän osata keuliakin. Joten näytetään teille meikäläisen eeppiset triksit tästä nopea. Ei nyt lähde yhtään. Heti kun on kamera päällä, niin heti alkaa nolottaa, eikä tuu yhtään mitään. Silloin kun kamera on pois päältä, niin tuntuu kaikki menevän paremmin. En tiedä miksi. Noniin, nytte. Come on. Ei. Oh, god damn, tää on noloa. Mun kaverit tuli mopoilla tänne. Mullahan mopo ei siis nyt vörkkaa. Joten mun pitäis löytää ne. Missäköhän himputissa ne sitten luurailee? Ei kyllä mitään hajua. Missä ootte? Hallo? Missä te ootte? Saanko kysyä, onko moni kuvannut pyörävlogia tällä, että on kamera GoPro päässä? Mitä mun mielestä tää tuntuu kyllä aika eeppiseltä, niinkö oikeesti? God damn, no niin, hyppyristä. Let's go! Ui. Oho, haloo! Siellä näkyy mopoa. Tähän näytellään tyylikkäästi pyörä viereen. Muilla mopoja meikällä näyttää pyörä. Sitten päätimme aportoida missionin kärkkäiselle ja päätimme lähteä Lidliin. Meikä mandoliin lähtee Lidliin, joten nähdään siellä joo, niin heippa! Oho! Upsista kekaa! Ei mit! Ei! No! Ei vitsi! Se otti vähän damagea. Keuli vähän ympäri. Eppa, kun nää saa vaan mennä mopoilla. Minä täällä näin. Minä pidän vaan pyörällä. Ihan oikeasti. Ai että, se oli kyllä kiva aikaa, kun oli vielä mopo.
miksi et ostanut jotain tehokasta 2005 vuoden derpiä? Olisi varmaan hyvin voinut ostaakin, mutta se on vähän semmonen keissi, että vuoden 2005 tehokasta derpiä ei tältä maapallolta vaan millään tahon löytyä. Joten päätin sitten, että mä riejon tästä hommaa. Sori kaikki, jotka on halunnut, että mä oon 2005 vuoden derbi. Ei onnistu. Oho, tässä lukee 2,5 metriä. Mä oon niin pitkä, että mä en tiedä mahouksena tästä. Tähän näin pyörä hienosti parkki. Onko vaikkua? Kiva, vähän että näkyy keltaista, mutta kiva, ei että tunget suoria mutta tuota. Kiva, että tunget sormea mun korvaan. Syyköhän tää tässä sitten? Joo, mutta jäi vielä eilen pari kysymystä, mihin en kerennyt vastata, joten vastataan niihin nyt vielä. Tämä oli ehkä yksi parhaimmista kysymyksistä tähän mennessä, elikkä mikä on oma mielipiteesi virittämiseen ja Suomen lakiin mopojen huippunopeudesta? Nyt puhutaan ihan suoraan, ja mun mielestä tuo mopojen huippunopeus 45 on aivan liian vähän. Se, että sä pystyt mopolla vetämään ylämäessä tai 3,5 siellä, niin se oikeesti se koko liikenne menee pilalle sen takia, että siellä joku mopo vetää jotain 3,5. Siis mun mielestä mopojen huippunopeus pitäisi olla joko 60 tai 70. Se pitäisi riittää ihan hyvin. Mutta Suomi nyt näihin ei kauheasti pystyisi vaikuttaa, koska nämä on EU:n lakia muistaakseni. Joten Suomen pitäisi EU:lle ilmoittaa, että mites tehdään, että laitetaanko mopojen huippunopeus 60 tai 70. Mä veikkaan, että niillä on jotain muutakin tekemistä siellä tällä hetkellä, kun mopojen lakee muuttuu. Paljonko mopo maksoo? Maksoitko ite vai iskä maksaa? Meikäläinen maksoo ja ostin siis uutena ton mun Riejun. Riejo MRT 2019. Se on se perusmalli, ei jos se oliko joku trophy. Mun mielestä se on vähän jotenkin parempi tai jotain, en mä tiedä, siistimpi. Ostin sen normiversion. Se oli pari tonnia muistaakseni. Mutta kiitos teille, että katsoitte mun videoita ja niitä mainoksia, mitä näissä on. Koska muuten mä en oo tota mopoa varmaan ikinä saanut. Että en mä tiedä, mitä mä tähän voisin sanoa. Kiitos teille, että katsoitte mun videoita. Mitäs menopeliä sit mopon jälkeen? Mä oon kaverit miksi miettinyt, että vois eikä kevari hommata, koska se on toi laillisesti 125. No aika siisti näköisiä, niin se lähtee ihan hullut äänet. Vois mennä vaikka Helsinkiin, vois mennä Tampereelle, vois mennä Kuopioon, vois mennä ihan mihin vaan käytännössä. Ei tarvis enää könöttää sitä 40 tuolla teille ja ei tarvi poliisiakaan pelätä, niin varmaan KTM Duke meinasin, se on ihan siistin näköinen ja kuulemma ihan hyväkin. Pistäkää kommentteihin, mikä kevari kannattais hommaa. Milloin on Skilven teline 2.dd? Et oo eka tyyppi, kuka kysyy multa mutta mä oon harkinnut asiaa ja vois käytännössä vähän leikata sitä lyhyemmäksi, koska on se ihan järkyttävää tällä hetkellä ihan oikeesti. En tiedä kenen mieleen on tullut tommonen tehdä, mutta voin harkita asiaa. Mitä mieltä sun isä on, että sulla on mopo? Mopohan tuo älyttömän vapauden nuorelle, niin kyllä mun mielestä se on hyvä juttu. Tito pääsee liikkumaan ominokkineen ja ehdottomasti hyvä juttu. Varovainen vaan pitää olla. Mut hei, tämmöset kysymykset tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, laittakaa tykkäystä alhaalta. Ja jos ootte uusia, niin tilatkaa se kanava just nyt. Ja eikä mulla muuta. Mennään seuraavan videon parissa, joten heippa! Tote.